Tuossa mitä takia täällä pohjoisella puolella ei ollut varoaita? Siinä on tavallaan tuo vesien käsittely. Meillähän on nyt ideana, kun tämä huomattiin, tämä, että tämä tulee läpi tästä ojasta, niin me lähdettiin, tuotiin silloin illalla tänne nämä kaivurit ja sitten tämä pumppu. Ja on totta, että tässä ei tällä puolella ole sitä käsittelyä. Tässä on mennyt nyt sitten tämä määrä menee, niin kuin mitä ei pystytä pumppaamaan takaisin, niin menee tuohon luontoon. On todella valitettavaa. Nythän tätä pyritään sitten tuonne pohjoiselle jälkikäsittelyaltaalle, joka vähän tuolla näkyy, niin myöskin ohjaamaan tätä vesivirtaa. Onko mahdollista koko tämä kipsilakka olisi tyhjennetty? Ei pysty ennakoimaan. Meillä on ensisijaisena se vuodon tukkiminen. Ja sitten tietysti korjaustöitä varten, niin sitä, näitä joudutaan sitten vähän pumppailemaan tuossa. Mutta nyt lähdetään siitä, että päästään tukkimaan se. Minne tämä kipsisakka-alas nyt sitten, jos sitä ei anneta paikkaamaan, niin minne te voitte tyhjentää sen? No meillä on niin kuin sanottua, nythän sitä, että se tyhjenee sinne varoaltaisiin ja sitten samaan aikaan niin näiden altaiden välillä sitten voidaan. Koska todennäköisesti yli 5000 kuutiota tunnissa on se vuoron määrä. Mutta me pyritään nyt se nopeasti tykkään. Eli etsimään se vuotokohta ja bentoniittimatoilla päältä päin sitten. Meillä on käytössä vedenalaisia kameroita ja vähän muuta tekniikkaa, niin niillä koitetaan löytää se. Ja tuolla nytkin katon nyt, mitä menee, eikö se edes itketä? Saatana, se on kuin minua itkettä, vaikka minä asun edes näillä seudulla. Ne on loppu ikkää paskana, noin teidän 50 vuoden montun takia tuossa. Ainut asia, mitä meillä Suomessa on puhas vesi, niin te mulkut tuutte ja pilaatte sen. Hävekkää! Anteeksi, että mä purin sille. Kiitos, että sain purkaa sen muntajan. Minkä takia, itse on mahdollista kahdestaan kohtaa vuotta? No se on se sama, samasta vuodostahan ne on lähtöisin, kun tämä on vedenjakajalla. Eli tämä pohjoisen, sitä en nyt tiedä, mistä se on tuolta kulkeutunut, kun se suurempi se virta, mikä menee sinne Turvalta, se menee sinne etelään. Tämä on tullut niin kuin tästä sitten jälkikäteen huomattu, että todennäköisesti syy on juuri se, kun tässä ollaan niin sanotusti vedenjakajalla. Sama vuoto on joka kahdesta paikkaa niin kuin tulee. No. Eli arveletko, että se on se liimasauma, mikä on tehty? Sitä me ei tiedetä nyt tällä hetkellä. Meillä on se suunnilleen se alue, mistä tuolla nyt sitä etsitään. Se on suotovesi ja aika laajalta alue. Se ei ole mikään yksi kohta, mistä purkaa tuolla. Se on jotain. Niin se tulee, niin tavallaan nämä havaitut kohdat, mistä sitä tulee, on sitten, se voi olla hyvinkin vain yksi. Tällä hetkellä ei tiedä, mikä tarkka kohta siinä on. Eikö siinä ole semmoinen vaara, että se suurenee koko ajan? No nythän siinä käytännössä niin kuin... Tuollahan nyt alenee pintapaineet. Tämä on sitä fysiikkaa, että tuollahan nyt alenee myöskin paineet. Sitten voi olla kauan. Oletko teillä tietoa, milloin tämä alkaa? On, tuossahan just alussa toi Mikko sanoi, että täällä on käynyt niin normaali kierroksella. Eli tämä on niin kuin lauantai, siis kun se on eilen aamuna havaittu, niin ei tämä tällä niin pitkä. Kerran vuorokaudessa niin kuin vähintäänkin käydään tuossa. Ei sitä niin kuin, ei se jää kovin pitkään. Mä katso, niin mä saan blogiinkin tästä tänne. Laittaa menemään ja laita menemään. Eihän ole helppoa tää kuvaa.